Keski-Pohjanmaan ja Keski-Suomen rajalla sijaitseva Salamajärven kansallispuisto ja Salamanperän luonnonpuisto on karu ja kaunis erämainen alue. Siellä luonto muistuttaa monimuotoisine soineen, karuine kangasmetsineen ja rakkakivikkoineen Lapin luontoa. Alue sijaitseekin keskellä karua Suomenselän vedenjakaja-aluetta, jota on luontotyyppinsä ja tunnelmansa takia kutsuttu monesti myös Lapin sormeksi. Suomenselkä kulkee lounaasta koilliseen pitkin Pohjanmaan ja Keski-Suomen välistä rajaa, lähtien aina Satakunnan koilliskulmasta ja Pirkanmaan luoteisosista, päätyen Etelä-, Keski- ja Pohjois-Pohjanmaan itäistä rajaa pitkin aina Oulujärven maisemiin Kainuun rajoille asti. Suomenselkä on myös siitä erikoinen alue, että siellä viihtyy poron lähisukulainen metsäpeura, jonka keskeisintä aluetta Salamajärven kansallispuisto ja Salamanperän luonnonpuisto on. Salamajärvellä erämaajärvet, rakkakivikot, kangasmetsät ja suot rytmittävät ainutlaatuista maisemaa. Alueelta löytyy Metsähallituksen ylläpitämiä vaellus- ja retkeilyreittejä lyhyistä ja pitkistä päiväretkistä aina kunnon vaelluksiin asti. Puiston keskuksena toimii Koirasalmen luontotupa palveluineen. Salamajärvi on syrjäisellä seudulla pienten teiden takana. Siellä on hiljaisuutta, puhdasta ilmaa, huumaavia soiden tuoksuja ja villieläimiä, kuten ahmoja, korppeja, ilveksiä ja tietysti mystisiä metsäpeuroja. Koe parhaimmat palat Suomenselän karuista korpimaista Salamajärvellä.